tässä tuli tämmönen pikainen, just tultiin vasta himaan näin. Siis tuolla mummilla ja papalla, niin tässä tuli tämmönen pika-availu. Joo, sieltä tuli tommonen hieno. Se on mustikka. Ja mä tulin jännittää tähän sun kanssa. Jos se on karkki, niin GG. Se on GGVP. Siirrän tähän sanan hisun hiirtä vähän. Vedäänkö kaikki kulmat? No pukki se ei saa olla. Saanko mä vetää tähän kunnian? Se on tämä. Bibari. Se oli kolmas, neljäs. Neljäs bibari ja niitä tarvitsisi 6. No joo, ei huono. Ei huono. Bibareissa sai. 500 ja 200. Kelpois. Se oli tämän päivän luku. Se oli semmonen. Palataan huomenna. Oh.